niin, Mika Lehkosuo, Färsaarella matsi tauonnut. Mitäs sanoisit ottelusta? Joo, me oltiin hyvin valmistauduttu ja se näkyy ensimmäisen 10 minuutin, 20 minuutin aikana, että me otettiin peli totaaliseen kontrolliin ja meillä oli pitkiä hyökkäyksiä. Me löydettiin hyvin pelaajia sieltä vastustajan linjojen välistä ja tehtiin tietysti aikainen maali. Meillä oli muutamia hyviä paikkoja, tehtiin toinenkin maali. Tosi hyvä ensimmäinen puoliaika, ei ollut mitään hätää mihinkään suuntaan. Ja ei annettu vastustajalle mitään vastahyökkäyksiä, ei juurikaan erikoistilanteita, mitkä oli heidän asensa. Ja ihan erittäin hyvä ensimmäinen puoliaika. Toinen puoliaika ehkä vähän karkas se ote. Muutamia harhasyöttöjä keskikentällä ja ei löydetty enää sitä vapaat pelaajaa niin helposti. Vastustaja tietysti pääsi myös vähän ehkä pikkasen onnekkaallakin erikoistilanne maalilla mukaan, mutta tietysti hieno viimeistely sieltä kurkotus sieltä jostain reunalta ja tippu takanurkkaan ja saivat vähän henkeä päälle ja siinä oli hetki meillä vähän vaikea, että me ei päästy etenemään, mutta taas kun vähän peli eteni, niin meiltä löytyi niitä pitkiä hyökkäyksiä ja päästiin kyllä boksiin maalitilanteisiin tai vaarallisille hyökkäyksille. Ja ehkä se kolmas maali olisi maistunut siihen loppuvaiheeseen viimeiseen parikymmentä minuuttiin, mutta eipä vastustaja sitten päässyt uhittelemaan hirveästi meidän maalia kuitenkaan. Että 2-1 voitto, ei näissä vieraspeleissä niin voi mitään älyttömyyksiä toivoa. Mun mielestä oli kuitenkin paljon enemmän ilonaiheita kuin ehkä sit muutama hetki tokapuolella, missä ei onnistu. Mitäs odotat viikon päästä kotimatsissa? No, jatketaan taas hyvää valmistautumista peliin. Nyt me tiedetään vastustajasta vielä enemmän kuin ennen peliä, miten ne reagoi meidän toimintaan. Ja kotikentällä me ollaan oltu viime aikoina erittäin vahvoja ja lähdetään jatkamaan sitä saldoa sinne. Ja näistähän on vaan niin kuin yksi tavoite, että mennä jatkoon ja halutaan tietysti hoitaa se hyvin loppuun asti. Me aloitettiin nyt ensimmäinen niin kuin osaottelu hyvin, annettiin hyvät mahdollisuudet tokaan ja jatkoa pitää mennä tietysti. Oliko Vikingurin pelissä jotain, mikä pääsi yllättämään? No, tuntuu, että me aika helposti eka puolella otettiin peli tosi vahvasti haltuun. Että ehkä se olisi vaan meidän hyvyyttä kyllä. Mutta ei juuri. Muutamia vastahyökkäyksiä, erikoistilanteita, ne oli ne, mihin tiedettiin, mihin he satsaavat. Ei siellä juurikaan yllätyksiä näkynyt. Hyvä, kiitoksia. Kiitos.